Muuta elämäsi. Tervetuloa tähän oppituntiin. Tämä oppitunti ei ole vain suomen kielen harjoitus. Tämä on myös viesti sinulle. Tämän tekstin tarkoitus ei ole vain opettaa kieltä, vaan myös auttaa sinua ajattelemaan omaa elämääsi uudella tavalla. Haluan sanoa sinulle heti alussa yhden tärkeän asian. Sinulla on mahdollisuus muuttaa elämääsi. Sinulla on mahdollisuus saada parempi tulevaisuus. Sinulla on mahdollisuus saada enemmän rauhaa, iloa, rakkautta, rahaa, menestystä ja kaikkea sitä, mitä todella haluat. Mutta mikään suuri asia ei tapahdu vahingossa. Sinun täytyy ensin uskoa, että se on mahdollista. Sinun mielesi on hyvin tärkeä. Se, mitä ajattelet itsestäsi, vaikuttaa siihen, mitä teet. Ja se, mitä teet joka päivä, vaikuttaa siihen, millainen elämä sinulla on tulevaisuudessa. Tässä tekstissä minä puhun siitä, miten voit päästä eteenpäin elämässä. Ei ole tärkeää, kuinka vaikea tilanteesi on juuri nyt. Ei ole tärkeää, kuinka monta kertaa elämä on lyönyt sinua maahan. Ei ole tärkeää, kuinka monta kertaa olet epäonnistunut. Tärkeintä on tämä. Sinä voit nousta uudelleen. Sinussa on voimaa. Sinussa on mahdollisuuksia. Sinun ei tarvitse pysähtyä tähän paikkaan. Kun olet kuunnellut tai lukenut tämän tekstin loppuun, haluan, että uskot enemmän itseesi. Tämä ei ole tavallinen oppitunti. Tämä on herätys. Tämä on kutsu nousta, tehdä päätös ja aloittaa uusi suunta elämässä. Elämä on peli. Kuuntele tarkasti. Jos sinulla on nyt vaikea aika, pysähdy hetkeksi. Jos sinusta tuntuu, että haluat luovuttaa, pysähdy. Jos tunnet olevasi eksyksissä, pysähdy. Jos sinusta tuntuu, ettei sinulla ole enää toivoa, hengitä syvään. Istu alas ja kysy itseltäsi. Mitä voin tehdä juuri nyt? Mikä on paras asia, jonka voin tehdä tänään? Kaikilla ihmisillä on ongelmia, aivan kaikilla. Jos joku on tänään menestynyt, se ei tarkoita, että hänen elämänsä on aina ollut helppoa. Myös hänellä on ollut vaikeuksia, myös hänellä on ollut pelkoa, myös hänellä on ollut epäilyksiä. Ehkä hänellä ei ollut rahaa, ehkä hänellä ei ollut apua, ehkä kukaan ei uskonut häneen. Mutta hän ei pysähtynyt. Hän jatkoi. Hän pelasi elämän peliä. Elämä on kuin peli. Tässä pelissä voit mennä eteenpäin. Sinun taitosi, voimasi, kokemuksesi ja rohkeutesi ovat sinun työkaluisi. Ne ovat sinun aseisi tässä pelissä. Mutta sinun täytyy pelata tätä peliä joka päivä. Sinun täytyy nousta, yrittää, oppia ja jatkaa. Et voi pelata vain yhdenä päivänä ja sitten odottaa suurta muutosta. Elämä muuttuu, kun sinä teet pieniä oikeita asioita monta kertaa. Ensimmäinen sääntö tässä pelissä on tämä. Älä vertaa itseäsi muihin. Moni ihminen tekee tämän virheen. Hän katsoo muita ja ajattelee, hänellä on parempi elämä, hänellä on enemmän rahaa, hänellä on hyvä perhe, hänellä on suhteita, hänellä on onnea. Mutta sinä et näe koko tarinaa. Sinä näet vain pienen osan toisen ihmisen elämästä. Et näe hänen kipuaan, pelkoaan, työtä ja öitä, jolloin hän ei nukkunut hyvin. Älä siis kilpaile muiden ihmisten kanssa. Kilpaile sen ihmisen kanssa, joka olit eilen. Yritä olla tänään vähän parempi kuin eilen. Yritä oppia vähän enemmän. Yritä olla rohkeampi. Yritä tehdä yksi pieni asia, joka vie sinua eteenpäin. Keskity itseesi, älä muihin. Sinä et ole syntynyt vain elämään hiljaa ja pelkäämään muiden mielipidettä.
Sinä olet syntynyt tekemään jotain merkityksellistä. Sinulla on oma tie. Sinun ei tarvitse aina seurata sitä, mitä muut ihmiset odottavat sinulta. Jos muut sanovat, että sinun pitää valita tavallinen työ, mutta sinä haluat rakentaa oman yrityksen, voit alkaa rakentaa sitä pienin askelin. Jos muut sanovat, että sinun pitää unohtaa unelmasi, mutta sydämesi sanoo, että sinun pitää jatkaa, jatka. Jos muut sanovat, että et pysty siihen, mutta sinä uskot, että pystyt, näytä heille omalla työlläsi, että he ovat väärässä. Älä elä niin, että yrität miellyttää kaikkia. Se on mahdotonta. Ihmiset puhuvat aina. Jos onnistut, he puhuvat. Jos epäonnistut, he puhuvat. Jos aloitat jotain uutta, he puhuvat. Jos et tee mitään, he puhuvat silti. Siksi muiden mielipide ei voi olla sinun elämäsi johtaja. Tärkeämpää on sinun oma tarkoituksesi. Miksi sinä haluat onnistua? Miksi haluat muuttua? Miksi haluat paremman elämän? Haluatko todistaa itsellesi, että pystyt? Haluatko auttaa perhettäsi? Haluatko saada vapaamman elämän? Haluatko näyttää lapsillesi hyvän esimerkin? Haluatko rakentaa tulevaisuuden, jossa voit olla ylpeä itsestäsi? Jos vastaus on kyllä, älä odota. Sinulla on yksi elämä. Sinulla on tämä päivä. Älä tuhlaa sitä kuuntelemalla ihmisiä, jotka eivät ymmärrä sinun unelmaasi. Osa 2. Tule ihmiseksi, jota ei voi pysäyttää. Muista tämä. Jokainen suuri ihminen on kohdannut vastustusta. Jos haluat tehdä jotain suurta, kaikki eivät tue sinua. Jos haluat onnistua, jotkut ihmiset epäilevät sinua. He voivat nauraa sinulle. He voivat sanoa, että se ei ole mahdollista. He voivat sanoa, että sinä epäonnistut. He voivat sanoa, että sinun pitäisi olla realistinen. Mutta historia näyttää meille, että moni menestynyt ihminen kuuli samoja sanoja. Ajattele Steve Jobsia. Nykyään monet ihmiset kunnioittavat häntä. Apple on yksi maailman tunnetuimmista yrityksistä. Mutta hänen elämänsä ei ollut aina helppoa. Hänellä oli vaikeita hetkiä. Ihmiset epäilevät häntä. Jotkut sanoivat, että hän oli epäonnistunut. Mutta hän ei lopettanut. Hän jatkoi työtä. Hän loi uutta. Hän oppi. Hän yritti uudelleen. Lopulta koko maailma oppi tuntemaan hänen nimensä. Sama ajatus sopii myös moniin muihin tunnettuihin ihmisiin, kuten Elon Muskiin, Bill Gatesiin ja Cristiano Ronaldoon. Heitäkin on joskus epäilty. Jotkut ovat sanoneet, etteivät he onnistu, mutta he jatkoivat. Tänään monet ihmiset seuraavat heitä ja oppivat heidän tarinoistaan. Ehkä tänään kukaan ei vielä näe sinun mahdollisuuksiasi, mutta se ei tarkoita, ettei niitä ole olemassa. Kipu on väliaikaista. Vaikea tilanne ei kestä ikuisesti. Jos sinulla on tänään raskas päivä, muista, tämä on vain yksi vaihe. Jos mikään ei tunnu toimivan, muista, tämä on vain testi. Sinun täytyy jatkaa. Vaikeat ajat eivät kestä ikuisesti, mutta vahvat ihmiset kestävät. Jokainen yö päättyy, jokainen pimeä hetki menee ohi. Jokainen kipu voi opettaa jotain. Kysymys on, kestätkö sinä tarpeeksi kauan nähdäksesi valon? Moni ihminen luovuttaa liian aikaisin. Hän epäonnistuu kerran ja lopettaa. Joku nauraa hänelle ja hän lopettaa. Hän tuntee kipua ja hän lopettaa. Hän ei näe tuloksia heti ja hän lopettaa. Mutta voittajat eivät pysähdy niin helposti. He käyttävät kipua polttoaineena, he muuttavat epäonnistumisen motivaatioksi.
He muuttavat vaikeudet voimaksi. He eivät kysy vain, miksi tämä tapahtui minulle. He kysyvät myös, mitä voin oppia tästä. Elämässä sinulla on 2 vaihtoehtoa. Voit valittaa ongelmista ja antaa niiden murtaa sinut. Tai voit kohdata ongelmat, oppia niistä ja kasvaa vahvemmaksi. Kumman sinä valitset? Jos haluat onnistua, sinun täytyy oppia olemaan johtaja. Johtaja ei aina tarkoita ihmistä, jolla on suuri titteli. Johtaja on ihminen, joka ottaa vastuun omasta elämästään. Johtaja ei odota aina lupaa. Hän ei odota täydellistä hetkeä. Hän ei odota, että joku tulee ja kertoo, mitä pitää tehdä. Hän alkaa rakentaa omaa tietään. Johtaja tekee päätöksiä. Johtaja liikkuu eteenpäin, vaikka kaikki ei ole vielä selvää. Johtaja jatkaa, vaikka kukaan ei usko häneen. Sinun täytyy lopettaa virran mukana meneminen. Jos teet aina samaa kuin kaikki muut, päädyt usein samaan paikkaan kuin kaikki muut. Jos haluat erilaisen elämän, sinun täytyy tehdä erilaisia valintoja. Monet historian suuret ihmiset olivat erilaisia. He ajattelivat eri tavalla, he uskalsivat toimia, he eivät pelänneet olla erilaisia. Nyt on sinun aikasi kysyä itseltäsi tärkeä kysymys. Miksi haluan onnistua? Haluatko ansaita enemmän rahaa? Haluatko auttaa perhettäsi? Haluatko näyttää nuoremmalle itsellesi, että kaikki kipu ei ollut turhaa? Haluatko ostaa unelmiesi kodin, auton tai rakentaa turvallisen elämän? Haluatko olla vapaa? Haluatko elää niin, että et kadu myöhemmin? Älä unohda syytäsi. Sinun syysi on sinun energiasi. Kun olet väsynyt, muista syysi. Kun olet surullinen, muista syysi. Kun haluat luovuttaa, muista, miksi aloitit. Unelmiasi täytyy olla suurempi kuin ongelmasi. Tulevaisuutesi täytyy olla tärkeämpi kuin tämän päivän pelko. Ehkä tänään sinulla on vähän rahaa. Ehkä tänään kukaan ei kunnioita sinua. Ehkä tänään sinusta tuntuu, että elämä on liian raskas. Mutta tämä päivä ei ole sinun elämäsi viimeinen sivu. Se, missä olet tänään, ei päätä sitä, missä olet huomenna. Se, miten ihmiset kohtelevat sinua tänään, ei päätä sitä, miten he katsovat sinua tulevaisuudessa. Sinulla on voima muuttaa omaa elämääsi. Jos ihmiset nauravat sinulle, anna heidän nauraa. Eräänä päivänä he voivat nähdä, että sinä et pysähtynyt. Eräänä päivänä he voivat nähdä tuloksesi. Eräänä päivänä he voivat nähdä, että rakensit elämän, josta ennen vain unelmoit. Mutta se tapahtuu vain, jos et luovuta nyt. Kuinka monta kertaa olet lopettanut jonkin asian, koska pelkäsit muiden sanoja? Kuinka monta kertaa olet ajatellut, mitä jos he nauravat minulle, mitä jos he eivät tue minua, mitä jos he sanovat pahasti? Unohda se. He eivät elä sinun elämääsi. He eivät tunne sinun sydäntäsi. He eivät tiedä, mitä Jumala, elämä tai kohtalo on laittanut sinun sisällesi. He puhuvat omasta pelostaan, ei sinun totuudestasi. Jos he sanovat, ettei se onnistu, jatka silti. Jos he sanovat, että tuhlaat aikaasi, jatka silti. Jos he sanovat, että et ole tarpeeksi hyvä, jatka silti. Sinun menestyksesi on paras vastaus. Tänään he voivat epäillä, mutta myöhemmin he voivat sanoa, minä tiesin, että sinä pystyt siihen. Anna heidän puhua tänään, sinä keskityt työhön. Anna tulosten puhua myöhemmin. Maailma kuuluu niille, jotka uskaltavat. Kuuntele tarkasti. Sinä et ole täällä vain tavallista elämää varten. Et ole täällä vain herätäksesi, mennäksesi töihin, syödäksesi, nukkuaksesi ja toistamaksi samaa asiaa joka päivä ilman tarkoitusta.
Sinä olet täällä kasvamassa, sinä olet täällä oppimassa, sinä olet täällä voittamassa oman pelkosi ja rakentamassa parempaa elämää. Maailma avautuu ihmisille, jotka ovat valmiita tekemään työtä menestyksen eteen. Jos haluat olla yksi heistä, sinun täytyy olla valmis tekemään asioita, jota kaikki eivät halua tehdä. Tässä on asia, joka voi muuttaa elämäsi. Valitse vaikea tie silloin, kun se vie sinut oikeaan suuntaan. Monet ihmiset valitsevat aina helpon tien. He sanovat, tämä on liian vaikea, en usko, että pystyn, mitä jos epäonnistun. Siksi he jäävät mukavuusalueelle. He pysyvät paikassa, joka tuntuu turvalliselta, mutta ei auta heitä kasvamaan. Menestyvät ihmiset ajattelevat eri tavalla. He eivät etsi aina helpointa tietä. He valitsevat usein vaikeamman tien, koska he tietävät, että vaikea tie kasvattaa vahvuutta. Jos jokin asia on vaikeaa, se voi olla juuri siksi tärkeää. Jos jokin asia pelottaa sinua, se voi olla ovi uuteen elämään. Siksi tästä päivästä alkaen, älä pakene kaikkea vaikeaa. Jos jokin pelottaa sinua, katso sitä kohti. Jos jokin tuntuu vaikealta, aloita pienestä askeleesta. Jos jokin haastaa sinut, se voi tehdä sinusta vahvemman. Joka kerta kun teet vaikean asian, sinä kasvat. Joka kerta kun et luovuta, sinä tulet vahvemmaksi. Joka kerta kun voitat pelon, sinä nouset uudelle tasolle. Haluan kertoa sinulle myös yhden yksinkertaisen salaisuuden. Monilla menestyvillä ihmisillä on yksi yhteinen tapa. He aloittavat päivän aikaisin ja käyttävät aamun hyvin. Ennen kuin maailma herää, he tekevät työtä. Ennen kuin puhelin soi ja viestit alkavat tulla, he ajattelevat, suunnittelevat ja rakentavat omaa elämäänsä. Kun heräät aikaisin, sinulla on enemmän rauhaa. Sinulla on aikaa ajatella, sinulla on aikaa suunnitella, sinulla on aikaa tehdä tärkein työ ennen kuin muut asiat vievät huomiosi. Mutta jos aloitat päivän ilman suunnitelmaa, maailma alkaa helposti hallita sinua. Puhelin hallitsee sinua. Sosiaalinen media hallitsee sinua. Toisten ihmisten viestit, pyynnöt ja ongelmat vievät päiväsi. Siksi ota aamu haltuun. Kun hallitset aamun, hallitset paremmin koko päivän. Muista myös tämä. Keskity omaan elämääsi. Älä tuhlaa energiasi asioihin, jotka eivät auta sinua kasvamaan. Monet ihmiset epäonnistuvat, koska he keskittyvät kaikkeen muuhun paitsi itseensä. He puhuvat muista ihmisistä, he katsovat mitä muut tekevät, he vertailevat, arvostelevat ja murehtivat. Mutta kaikki se vie aikaa pois omasta tulevaisuudesta. Sinun elämäsi on sinun tärkein työsi. Se mitä muut tekevät ei ole sinun päätehtäväsi. Jos joku menestyy, anna hänen menestyä. Jos joku menee omaa tietään, anna hänen mennä. Jos joku tekee eri valintoja, anna hänen tehdä. Sinun tehtäväsi on keskittyä omaan kasvuusi. Jokainen hetki, jonka käytät turhaan vertailuun, on hetki pois sinun unelmastasi. Pidä myös kehosi ja mielesi vahvana. Vahva keho antaa energiaa. Vahva mieli auttaa sinua jatkamaan. Kehosi on ensimmäinen kotisi. Pidä siitä huolta. Nuku, liiku, syö hyvin ja suojele omaa rauhaasi. Moni ihminen tekee myös toisen virheen. Hän kertoo kaikille suunnitelmistaan liian aikaisin. Hän kertoo tavoitteistaan, hän kertoo unelmistaan, hän kertoo mitä aikoo tehdä. Sitten ihmiset alkavat epäillä, he antavat liikaa neuvoja, he nauravat, he kysyvät, oletko varma? Entä jos epäonnistut? Ja vähitellen ihmisen oma motivaatio heikkenee.
Siksi opit tekemään työtä myös hiljaisuudessa. Kaikkea ei tarvitse kertoa heti. Kaikkien ei tarvitse tietää suunnitelmaasi. Anna ihmisten nähdä tulokset, ei vain puhetta. Todellinen työ tapahtuu usein hiljaa. Ihminen kasvaa hiljaa. Hän oppii hiljaa. Hän tekee työtä silloin, kun kukaan ei katso. Ja kun aika on oikea, tulokset tulevat näkyviin. Pidä siis tavoitteesi suojassa. Puhu vähemmän, tee enemmän. Ajattele myös tätä kysymystä. Miksi maailmassa puhutaan niin paljon työn etsimisestä, mutta niin vähän oman työn tai oman yrityksen rakentamisesta? Koulussa opetetaan usein, miten haetaan työtä. Vanhemmat sanovat usein, että pitää löytää hyvä työ. Yhteiskunta sanoo, että pitää työskennellä jonkun toisen palveluksessa. Tämä ei ole väärin. Työ on tärkeä asia. Mutta sinun ei tarvitse ajatella vain yhdellä tavalla. Sinä voit myös rakentaa jotain omaa. Voit oppia uuden taidon. Voit aloittaa pienen projektin. Voit perustaa oman yrityksen. Voit luoda palvelun, tuotteen tai työn, joka sopii sinun elämääsi. Ajattele kuin ihminen, joka ottaa vastuun, ei kuin ihminen, joka vain odottaa ohjeita. Jos seuraat aina vain muiden suunnitelmaa, et ehkä koskaan löydä omaa vapauttasi. Mutta kun alat tehdä omia päätöksiä, alat ottaa omaa elämääsi enemmän haltuun. Seuraava tärkeä asia on pelko. Sinun täytyy kohdata pelkosi, koska kukaan ei voi tehdä sitä sinun puolestasi. Pelko pysäyttää monia ihmisiä. Ihminen ei aloita yritystä, koska hän pelkää. Hän ei seuraa unelmaansa, koska hän pelkää. Hän ei muuta elämäänsä, koska hän pelkää epäonnistumista. Siksi hän jää samaan paikkaan vuodesta toiseen. Mutta pelko ei ole aina totuus. Usein pelko on vain tarina, jonka mieli kertoo sinulle. Pelko sanoo, et pysty, älä yritä, se on vaarallista, ihmiset nauravat, mutta nämä ovat vain ajatuksia. Ainoa tapa voittaa pelko on kohdata se. Jos pelkäät puhua, aloita puhuminen pienissä tilanteissa. Jos pelkäät epäonnistua, tee silti pieni yritys. Jos pelkäät näyttää erilaiselta, uskalla olla oma itsesi vähän enemmän joka päivä. Lopulta kukaan ei tule pelastamaan sinua täysin. Ihmiset voivat tukea sinua, neuvoa sinua ja rakastaa sinua, mutta kukaan ei voi tehdä työtä sinun puolestasi. Kukaan ei voi elää sinun elämääsi sinun puolestasi. Sinun täytyy nousta itse. Sinun täytyy valita itse. Sinun täytyy tehdä työ itse. Joten, mitä sinä teet? Jäätkö pelon kanssa samaan paikkaan, vai alatko taistella paremman tulevaisuuden puolesta? Valinta on sinun. Osa 4. Lopeta odottaminen ja aloita toiminta. Nyt tulemme tärkeimpään osaan. Jos todella haluat muuttaa elämäsi, jos todella haluat onnistua, jos olet väsynyt siihen, että tunnet olevasi jumissa, sinun täytyy ymmärtää yksi asia. Ihmisistä ei tule vahvoja siksi, että he ovat aina erityisiä. Heistä ei tule menestyviä vain siksi, että he ovat onnekkaita. Heistä tulee vahvoja, koska he eivät lopeta. Kun elämä kaataa heidät, he nousevat. Kun ihmiset epäilevät heitä, he jatkavat. Kun he epäonnistuvat, he oppivat ja yrittävät uudelleen. Kun kukaan ei taputa, he tekevät silti työn. He tietävät, että menestys on usein kestävyystesti. Elämä testaa sinua. Maailma yrittää välillä painaa sinua alas. Ongelmat tulevat, pelko tulee, väsymys tulee. Mutta jos et luovuta, sinua on vaikea pysäyttää. Moni ihminen käyttää elämänsä odottamiseen. Hän odottaa, että joku auttaa,
Hän odottaa oikeaa aikaa, hän odottaa parempaa tunnetta, hän odottaa, että kaikki on helppoa. Mutta kuuntele tarkasti, jos odotat aina täydellistä hetkeä, voit odottaa koko elämäsi. Täydellinen hetki ei tule. Sinun täytyy aloittaa sillä, mitä sinulla on nyt. Jos et taistele unelmasi puolesta, jos et tee työtä, jos et ota vastuuta elämästäsi, mikään ei muutu itsestään. Lopeta siis odottaminen. Ala liikkua. Ala rakentaa tulevaisuuttasi nyt. Monet ihmiset käyttävät päivänsä niin, kuin aikaa olisi loputtomasti. He heräävät myöhään, he selaavat sosiaalista mediaa tuntikausia, he puhuvat paljon, mutta tekevät vähän. He valittavat, mutta eivät muuta tapojaan. Sitten he kysyvät, miksi elämäni ei muutu? Vastaus on yksinkertainen. Koska he tuhlaavat arvokkainta asiaa, joka heillä on. Se asia on aika. Tämä päivä ei tule koskaan takaisin. Tämä aamu ei tule takaisin. Tämä hetki ei tule takaisin. Yksi tuhlattu päivä muuttuu helposti tuhlatuksi viikoksi. Tuhlattu viikko muuttuu kuukaudeksi. Tuhlattu kuukausi muuttuu vuodeksi, ja ennen kuin ihminen huomaa, monta vuotta on mennyt ohi. Siksi tästä päivästä alkaen kohtele jokaista päivää tärkeänä lahjana. Jokainen päivä on mahdollisuus. Jokainen aamu on uusi alku. Jokainen pieni teko voi viedä sinua lähemmäksi parempaa elämää. Älä tuhlaa aikaasi. Rakenna tulevaisuuttasi. Jos haluat, että ihmiset kunnioittavat sinua, sinun täytyy ensin kunnioittaa omaa elämääsi. Jos haluat, että ihmiset kuuntelevat sinua, sinun täytyy tehdä asioita, joilla on merkitystä. Jos haluat, että ihmiset katsovat sinua ja sanovat, tämä ihminen on vahva, sinun täytyy lopettaa helpon tien valitseminen joka päivä. Tavallinen ajattelu tekee ihmisestä näkymättömän. Tavallinen ihminen vain valittaa. Hän syyttää muita. Hän keksii tekosyitä. Hän sanoo, minulla ei ollut mahdollisuutta. Kukaan ei auttanut minua. Elämä oli liian vaikeaa. Mutta vahva ihminen ottaa vastuun. Hän ei syytä aina muita. Hän ei elä tekosyyden varassa. Hän katsoo peiliin ja kysyy, mitä minä voin tehdä paremmin. Jos hän on heikko, hän harjoittelee. Jos hän ei osaa, hän opiskelee. Jos kukaan ei usko häneen, hän uskoo itsensä. Jos hän epäonnistuu, hän yrittää uudelleen. Siksi hänestä tulee vahva. Siksi hänestä tulee menestyvä. Siksi häntä on vaikea pysäyttää. Ole sinä sellainen ihminen. Mukavuus on joskus sinun suurin vihollisesi. Liian helppo elämä voi tuhota unelman. Liian mukava paikka voi pitää sinut kiinni samassa tilanteessa. Jos sanot aina, aloitan huomenna, teen sen myöhemmin, en jaksa tänään, et koskaan pääse pitkälle. Menestys ei odota ihmistä, joka tekee vain silloin, kun hänellä on hyvä olo. Sinun täytyy oppia kurinalaisuutta. Kurinalaisuus tarkoittaa sitä, että teet oikean asian myös silloin, kun se on vaikeaa. Teet työtä myös silloin, kun et tunne motivaatiota. Opiskelet myös silloin, kun väsyttää. Harjoittelet myös silloin, kun kukaan ei näe. Koska lopulta ihmiset eivät näe kaikkia sinun tekosyytäsi. He näkevät tulokset. Ja kyllä, sinä tulet epäonnistumaan joskus. Sinä tulet tekemään virheitä, sinä tulet kaatumaan. Se on normaalia. Se ei tarkoita, että kaikki on ohi. Epäonnistuminen ei ole loppu. Epäonnistuminen on oppiluttu. Se näyttää, mitä pitää muuttaa. Se näyttää, missä pitää kasvaa. Se näyttää, mikä ei vielä toimi. Nouse siis ylös. Yritä uudelleen. Opi virheestäsi. Jokainen epäonnistuinen voi viedä sinut vähän lähemmäs onnistumista, jos et luovuta. Tämä on sinun aikasi. Tämä on sinun elämäsi. Ei enää tekosyytä. Ei enää turhaa odottamista. Ei enää sitä, että annat pelon johtaa sinua. Nyt on aika toimia. Nyt on aika taistella unelmasi puolesta.
Nyt on aika tulla siksi ihmiseksi, joksi sinut on tarkoitettu. En välitä siitä, kuinka vaikea elämäsi on ollut. En välitä siitä, kuinka moni on epäillyt sinua. En välitä siitä, kuinka monta kertaa olet kaatunut. Sinulla on jo paljon voimaa sisälläsi. Olet vahvempi kuin luulet. Olet valmiimpi kuin luulet. Sinussa on enemmän mahdollisuuksia kuin ehkä itse näet juuri nyt. Siksi mene eteenpäin. Näytä itsellesi, että pystyt. Minä olen sinun puolellasi. Et ole yksin. Kun sinulla on vaikea päivä, muista nämä sanat. Kun haluat luovuttaa, palaa tähän tekstiin. Kun tunnet olevasi eksussa, lue tämä uudelleen. Minä uskon sinuun. Nyt mene ja tee unelmistasi totta. Älä pysähdy ennen kuin olet voittanut.